for the victory lap, though. Whoa, whoa. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I stress over come, what for? Train in the trees, please park my sycamore. Touch burning sands, cross lands, and stormy shore, shore seasons in the year, yeah. Hyvä. No niin, Kalevi. Et ollut vahtimassa, niin heti palo pohja. Kai sä, Kalevi, tajuu, että sulla on tärkeä rooli tässä hommassa. Vaikka vähän huonosti hoidit paistovajien hommat, niin saat silti palkkion. No se menee kerttu silleen, että jos ei vahdita, niin silloin ei saa palkintoa. Miten sun vaatebisnes rullaa? Ootko sä jo masseis? Ootko sä, Kalevi, masseis? Pitäisikö sua, Kalevi, rankan työviikon jälkeen vähän hiero? Kalevi, rankka duuni vaatii rankat huvit. Varmaan Suomen ainut kissa, kun tykkää tämmöstä lihasvasarasta. Niin tajuuks se kertoo, että se on vähän vaikea hiero, kun se on tommonen luukasa. Sun pitää alkaa käyttämään hormoneita niinku Kalevi. Eikö niin, Kalevi? Niin kertokin pitäis alkaa käyttämään hormoneita. Tajuuks se kertoo, että susta ei koskaan voi tulla meidän virallista vahtikissaa, jos sä et ala käyttämään hormoneita. Joo, sä oot liian pieni. Mutta PT Vatanen, onko viikonloppuisin mahdollista tulla salille treenaamaan? Respa on auki arkisin vaan 4-7. Jos ei kulkutunnistetta, niin sun täytyy tulla arkena 4-7. Mutta katsokaahas, mitä meillä on täällä nää näppäimistö. Nyt PTV10 on mahdollista tulla milloin vaan ja sun ei tarvi olla jäsen. Sä meet verkkokauppaan, ostat kertakäyttökoodi, näpyttelet sen näppäimeen, ovi auki, painu treenaamaan. Jos tää homma kiinnostaa enemmän, ota Instagramista seurantaan PTV10, siellä avaan asiaa enemmän. Katsos, mitäs muuta meillä on täällä. Mulla on tullut paketti. Teetätin tämmösen ihan custom made hyllykön. Siinä on jääkaappi, se tulee tonne. Tuolla on mikro, se tulee tonne. Salin yleisilme musta. Jääkaappi musta. Mikron paketissa lukee vaan, että pekonia ja kananmunia. Ja nyt ollaan vähän huolissa, että voikin tällä lämmittää kanaa ja riisiä. Aika hyvä. Vaikka itse sanoinkin. Tähän päälle tulee vielä kahvikone. Eiköhän me pärjät. Mitä tarkoittaa tynkre? Se tarkoittaa painavempi ruotsiksi. Mutta minähän olen painavempi. Miksi sulla ei tätä painaa? Oletko valmis siirtymään pimeälle puolelle? Olen valmis siirtymään pimeälle puolelle. Riskinä tässä on, että toi paita tulee repeytymään. Tämä on XL-kokoinen paita ja tää tulee repeämään. Kyllä. Mä sun seikkeri. No se mä oon juonut siitä kyllä. Mä en kyllä sitten sitä juo. Mitä täällä on ollut? Miten niin? No tota. Montako skuuppia menee? Heitä pari. Pari? Joo. Paljon on se oikea annostus? Varmaan yksi. Kyllä se olisi pitänyt oppia tähän päivään mennessä, että annosohjeet tuplataan tai triplataan. Tätä voi ottaa, mutta sitä Epic Ratesia niin en ottaisi kahta skuuppia. Mikä tää sit on? Se on Epic Pump. Mä luulen, että tää on Epic. Mä luulen, että sä tuot. Oikeasti niinku penkkipunnerus puristellen vai ko? Otetaan penkkipunnerus kuristellen. Kuristellen, toi on hyvä. Pykakoneen. Arto, mitä me suositellaan asiakkaalle boosterin käytöstä, että ei ihan joka reenissä? Ei ihan joka reenissä. Mutta mitä me itse tehdään? Ihan joka reenissä boosterin. Se on just näin. Arvoin, miksi mä kuvasin siltä puolelta. Tältä puolelta? Niin. Tiedän, miksi, kun sä haluat ton taustan mukaan. Helsingissä on valkoinen viikinki. Porvoossa on musta viikinki. Tää on musta. Tää on aika huono vitsi. Kolme. Aika isot mähkylät. Onko? Kehu lisää. Sanoville tätä. Poin. Onks tää joku uusi juttu? Ei voi sieltä sivuprofiilta, näyttää tosi roikkuvilta nää rinnat. Ne on roikkuvat. Tuo kuva aina kun kuoppi katoo. Nyt mulla on teille uutisia. Mä luulen, että ensimmäistä kertaa koko Suomen historiassa hallitseva Mr. Olympia tulee vierailulle Suomeen. Ja arvatkaa, kenen saliin hän tulee. Brandon Curry lentää Suomeen, tulee vetämään PT-seminaari, ottaa lentokoneen alle ja lähtee takaisin, mistä tulikin. Ootteko ikinä ennen kuullut tämmöisestä? Ette ole.
tämän kokoinen pikkukaveri. Voitti siis viime vuoden Mr. Olympian, joka on maailman arvostetuin kehonrakennuskilpailu. Eli tässä on tämänhetkinen maailman paras kehonrakentaja. Ja hän on tulossa minun kuntosalilleni pitämään seminaaria. Miettikää nyt vähän. Olikaan, milloin tää olikaan? 9.4. kello 18. Tää on sellainen tapahtuma, että tästä voisi pyytää vaikka 50€ sisäänpääsyliput, koska tätä ei koskaan aikaisemmin tapahtunut. Tätä ei ehkä tule koskaan enää tapahtumaan uudestaan. Tiedättekö mitä? Tämä tapahtuma maksaa sinulle tasan tarkkaan 0€. Tervetuloa 9.4. PTV-kyn Porvoo. Paikalla hallitsevan maailman paras kehonrakentaja pitämässä seminaaria ja se ympärille rakennetaan kaikkea muutakin. Paikalle tulossa puhumaan myös muutama Suomen parhaimmistoon kuuluvaa kehonrakentaja, kenen nimi ei vielä paljasteta. Eli käytännössä siinä on vähän semmonen niin kuin lämpäri ja sitten on pääesiintyjä. Minä juonnan koko tapahtuman. Salin pihaan tullaan kasaamaan hienoja autoja. Tulkaa katsomaan, siellä on Ferrareja ja Lamborghiniä rivissä. Eli jos niin, lihakset ei kiinnosta, mutta autot kiinnostaa, niin siellä on myös teillekin. Aika siisti juttu, mutta tästä mä infoin teitä vielä lisää. Katos, kamera. Aika hassua, että noita kameroita laitetaan aina just kun nopeusrajoitukset vaihtuu pienempään. Onpa outo yhteensattuma. Suomessa ei ole tapana ennaltaehkäistä ja varoittaa. Suomessa on tapana yrittää yllättää ja saa ihmisiä vahingossa ajamaan noihin ylinopeutuneen kameroihin. Jos et aja ylinopeutta, et voi saada sakkoja. Mutta kun välillä voi tapahtua inhimillisiä virheitä, Suomen valtio nauttii niistä virheistä. Jahas, jahas, mikäs se täällä? Mikäs se täällä? PTV Sym. PTV Gym Kouvola. Eihän tämä vielä ihan valmiilta näytä, heijät. Onhan se koulutus tärkeä. Mutta kylmä fakta, että kyllä ne hauvikset on vielä tärkeämmät. Tässä on käsipainoaluetta. Kaiken näköistä spessukamaakin tullut, eli ei ole kovin monella salilla tällaista käsipainoavustinta. Eli jos teet raskaita pystypunneruksia, nostat puntit pois, jonka jälkeen teline kaatuu taakse ja sulla on vapaa rata alkaa tekemään liikettä. Kauhea kasa purkamattomia laitteita. Lattia rakennetaan ja sitä tahtia rakennetaan salin ja lattian päälle. Ja ihan pienenä esimerkkinä vaikka tässä näin 4 erilaista jalkaprässiä. On suoraan ylöspäin työnnettävää, eteenpäin työnnettävää, yläviistoon työnnettävää ja perinteinen jalkaprässi, missä työnnetään yläviisto. Jos et saa jalkoja kasvamaan tällä setillä, niin sit pitää sanoa, että vika ei ole enää salissa. Ja kukas muukaan ollut graffitteja tekemässä kuin luottotekijä Klose24K. Laittakaa Instagramista seuranta. Alkuun mulla oli visio, minkälainen tästä tulee. Ja mä olin, joo, tästä tulee ihan hyvä. Viime reissulla, kun me nää jätkät oli saanut täällä vähän aikaisin, mä olin, että okei, tästä tulee aika hyvä. Mutta nytten, kun tänne on saatu jo vähän graffitteja, pikkasen saatu kasattu ja salikalustoa tänne, niin tästä tulee paras PTV-kyn. Tuolla on sisäänkäynti, tähän tulee vastaanotto ja tässä on sitten hengailuolue. Tulee hyvät sohvat, jääkaapit, mikrot, kahvinkeittimet. Pääkäyttötarkoitus on kuntosali, mutta me halutaan, että tästä tulee ihmisille vähän niin kuin toinen koti. Tässä on hyvät hengailupaikat, voit tulla juomaan kahvia, voit tulla vaihtamaan kuulumisia, viettämään aikaa tänne ja sitten halutessa mistä reinat. Tuolta löytyy toimistokoppi. Täällä pidetään kaikki tärkeät bisnespalaverit. Do you even lift, bro? Tälle alueelle tulee sitten voimanostopuoli, eli maastavetopaikkojen riviin, penkkipunneruspenkkien riviin, kyykkypaikkojen riviin. Ja sitten tulla päädyssä on paikka monoliftille. PTV-kym Kouvolan ennakkojäsenyydet myynnissä nyt osoitteessa ptvkym.fi. Ennakkojäsenyyden hinta 14,90€. Huhtikuun loppu ja toukokuun salijäsenyyden. Kai te ymmärrätte, että normaalisti se pelkkä kulkutunniste maksaa 10€. Nyt sä saat sen kulkutunnisteen huhtikuun lopun sekä toukokuun 14,90€. Tästä tehdään kerralla sellainen sali, että täältä ei puutu yhtään mitään. Vitsi, että mä oon innoissani tästä. Sanomatalo. Enhän minä sille mahda minkään, että kaikki haluaa mut nykyään podcasteihin. Mä oon ollut muutamassa podcastissa, mutta en vielä näin hienossa studiossa. Pro. Ja ootteko te ne villit, mitkä fuckboy-mimmit, fitness-mimmit? Joo, fuckboy-mimmit. Mä ollaan hyvät fuckboy-mimmit. Kuuletko minua? Kuuletko? Hyvä, niin, tervetuloa tänne PT-Vatasen aamushowhun. Oppas Veera ihan rehellinen, ymmärrät sä mitään noista monitoreista, mitä tuolla oikeasti näkyy? Siis mä oon ihan pro. Tänään painelin tuolla kaikki nappulat läpi ja silti niin. Ei kuulunut näistä meidän kuulokkeista mitä. Haluatko sä vielä sanoa jotain? Onko sulla jotkut terveiset? En halua sanoa mitään. Et halua sanoa mitään. Ne. Haluan näille. Ja oliko täällä se mikro? Te kysyitte ja vaimo vastaa. Mitä sä puuhailet täällä? Mä laitan vähän toasteja. Olisiko sulla hetki aikaa vastata kysymyksiin? Totta kai. Onko Joelilla tarpeeksi suuret lihakset? On. Mielipide Lamborghinista. Mahtava. Onko lihakset hyöty vai haitta petipuuhissa? Ehdottomasti hyöty. Onko Joelin riisikanaresepti oikeasti niin hyvä kuin herra itse väittää? Ei.
ei oo. Onko Vatanen enemmän pylly vai tissimiehiä? Jaa, kuule. Hyvä kysymys. Mitkä on kaksi asiaa, jotka ärsyttävät Vatasessa? Hassuttelu välillä ja... Ei muuta. Mistä tykkäät Joelista eniten? Joeli hieno tatuointi. Ehdottomasti se, missä on mun nimi. Tulisiko Vatasta este vai kouluratsasta ja lyhyet perustelut, kiitos. Ehdottomasti este ratsasta ja siitä, koska hän on niin paljon rohkeampi. Mikä on Vatasen unelmia-auto? Lamborghini... mikä se oli? Joku niistä Lamborghineista. Okei. Okay. Huracan. Onko Vatanen niin kova jätkä, mitä se antaa olettaa? No ei se oikeesti oo. Se on aika pehmo. Eikö sano, että on kovis? No on se oikeesti tosi kovis. No niin, kiitos. Lenkkikengät on pidettävä puhtaana. Kengät kertovat ihmisestä hyvin paljon. Voit menettää jopa ensirakkautesi mahdollisuuden, jos saavut treffeille likaisessa kengissä. Outoa kylläkin, mutta yksi kysytyimmistä kysymyksistä viime aikoina on ollut. Miten peset kenkäsi? Pesusetti, merkiltään krep. Ensimmäinen vaihe, huuhtele kengät ja hankaa pelkällä vedellä. Kun suurin irtonainen lika on hankattu pois, otetaan käyttöön pesuaine. Laita pesuainetta harjaan. Sen jälkeen harjaa kenkää, kun huomista ei olisi. Sitten kun et näe enää missään tahran tahraa, olet lähestulkoon valmis. Älä huuhtele, vaan pyyhi. Sitten vedetään suojat päälle. Ja näin siitä tuli valmista. Se oli sen mittainen se. Kiitos kun katsoit videon. Edelleenkään ei tarvii tilata, jos ei tykkää. Mut toki olisihan se plussa, jos tilaat. Ravinto- ja treeniohjelmat löytyy osoitteesta ptvmasu.fi. Treenivarusteet, lisäravinteet ja mömmöt osoitteesta ptvstore.fi. Jos salit kiinnostaa, niitä löytyy osoitteesta ptv10.fi. Ja siellä tosissaan nyt ptv10 Kouvolan ennakkoisennyt myynnissä. Ja minä toivotan teille kaikille oikein hyvää viikonloppua. Olkaa ihmisiksi. Olkaa.